No niin, talvi tekee tuloa, joulu lähenee. Tarkoittaako se sitä, että tarvii lopettaa pelaaminen? Ei missään nimessä. Muutamia pieniä ongelmia se saattaa tuoda. Kelit kylmenee, on vähän pimeämpää. Tarvitsen olla este? Ei tarvi. Jos palelee sormet, tulkaa hakemaan. Käden lämmittimiä. 2 kappaletta per paketti. Hyvin edullisia. Pitää loistavasti lämpöisen, kun tiputtaa tämmösen hanska sisälle. Pystyy pelaamaan pari kierrosta peräkkäinkin, niin ei tarvi vielä uutta siihen tilalle. Sille ehkä sen, ettei sormet palele. Jos meinaa pää palella, tyylikkäitä, Power Gripin pipoja, kivalla pikkutupsulla. Näitä voi tulla hakemaan. Ei tarvi ressata sitä, että tulisi päähän vilu. Sit voi tulla pimeä, ei oo este. Ledejä yksittäiskappaleina, taikka paketteina. Voitte lähteä pelaamaan vielä illallakin. Ja jos omistatte glow-kiekkoja, niin annatte vähän niillekin valoa, ei tarvi siitäkään stressata. Marraskuu on kohta ohi. Olkaa nytten vielä kärkyllä ja tulkaa käymään. 25% kaikista tuotteista. Nää mitkä mainitsin, kaikki muut mitä myymällä pitää sisällään. Jostain kuten Latituden repuista lähtee jopa 30% asti. Nyt tänne näin, kipikapi. Kiitos.